ja tervetuloa mukaan uuden videon pariin. Täällä ollaan keskisessä Ruotsissa, tai en tiedä onko tää Sveg keskistä Ruotsia, mutta laitetaan kuva missä ollaan. Eilen tosiaan lähdettiin kotoa ja eilenhän perjantaina, eilen oli torstai 6. päivä ja oli se live-lähetys illalla. Varmaan moni teistä sen kattokin Naantalin satamasta. Siitä heilahdettiin sitten Kapellskäriin, jossa oltiin tänään perjantai-aamuna 7. päivä 2. Ja sieltä ajeltiin sitten, laita vaikka reitin tähän, niin tänne Svegiin. Kellohan on jo täällä, taitaa olla 6. Täällä Tanja touhuaa meille. Mitä sä touhuutkaan? Ruokaa touhuun. Mikä se on perinteinen ruoka? Reissualoitus. Millä Mikähän mahtaisi olla? Aina? Näytäs vähän, millä se reissu alkaa aina. Aina alkaa, mikä se olikaan, Meksikon pata. Niin, mutta tää on nyt vähän eksoottisempi, kun tää onkin Tex-Mex-pata. Tämä ei ole Meksikon pata. No mutta se on hyvä, kun ollaan Ruotsissa, niin aloitetaan Tex-Mex Meksikon padalla, vai mikä se olikaan? Pata kuin pata. Pata kuin pata. Luna on ihan Ootko Luna ihan hermona? Täällä on vähän pimeätä, mä laitoin tällaisen kameran valon, kokeillaan tätä. Joo, mutta tänään ei tullut päivällä paljon kuvattu, tai en kuvannut siis yhtään. Ajattelin, että aloitan nyt tämän videon tästä näin, koska eilen oli se live-lähetys ja tuossa päivällä, että tuossa nyt oikeastaan mitään ihmeellistä, kun ajeltiin tänne näin. Käytiin kaupoissa, sen takia matkaa turaantui tuohon, vaikkei tuo kilometreissä ihan älyttömästi ollut. Toki 6 aikaa kun lähettiin, niin johan tässä on ihan täyspäivä tehty. Kuvataanko rouvaa enää tänään? Ei kuvata. Eikä mites neiti Luna, kuvataanko sua? Iltalenkki tänään ajoissa. Neiti Näpsä alkaa olemaan väsynyt. Joo, neiti Näpsä on kyllä väsynyt. Ruokajuomana maitoa. Huomenna aamulla taas ihan reipas ajopäivä, noustaa aamulla aikaisin ylös. Ja pääkohdehan on tosiaan se Lofotit, niin sittenhän sieltä oikeastaan enemmän kuvaillaan. Mutta huomenna nyt jo katsotaan mitä päivän mittaa tässä tuo, eikä me huomenna sinne Lofotille nyt vielä keritäkään. Näin, mutta me aletaan syömään. Huomenta, lauantai-aamu ja täällä haistellaan Svegin koirahajuja, mitä on. Terveisiä jätetty. Nyt on vähän valosampaa, niin tällaisessa vapaa-parkissa oltiin yö. Tässä on joku saksalainen on tossa Saksalainen on meidän takana, oli tullut ennen meitä tohon noin. Oli todella rauhallinen paikka viettää yö, vaikka tää nyt on kohtuu tällaisessa keskustassa toi parkki, mutta voin suositella. Ja nyt on paljon vieraita. Onko paljon vieraita hajuja? Mikä se? Koi hirveät määrät on koirat käynyt. Mitä siihen on käyty kusemassa? Mitä? Näin se päivä valkanee. Noi Ostersundi lauantai-päivä. Tässä näin tultiin ja pysähdyttiin tällaiseen ostoskeskukseen. Outletti. Dollarstoressahan pitää tietenkin käydä. Ja rusta ja mitä tossa nyt oli kello 1, niin tässä voi samalla syödä parkkipaikalla, kaupan parkkipaikalla noi eiliset jämät lounaaksi. Kanttuvei. Joo, se on Kanttuvei. Maisemat on kyllä. Aina tulee järvimaisemia kuvailtua meidän taukopaikoiksi, mutta nyt on tällainen auton parkkipaikka. Joo, ei se aina tarvitse olla mikään hieno paikka. Joo, Resten Piisa-alue Ströms. Tässä ei kyllä saa olla yötä, mutta on kyllä hyvät fasiliteetit. Siellä on Kempsan tyhjennysvessat, toiletit, rillipaikat, jotka on kyllä nyt lumessa. Roskikset ja kaikki.
ja kaikki for free, mutta joo, me jatketaan tästä matkaa. Mikä lauantai-ilta, päivä ajettu 4-5, aika luminen ja tärinä tie lähti hammaspaikat suusta kyllä tuolla tärinätiellä, mutta hyvin tuo ilmajoussi tuli. Tällainen Meselefors Rastplatsi, ruotsalainen. Tänne jäi auto tohon noin. Täällä on kyllä hiljasta. Tuossa olisi ihan järvimaisemakin, jos ei siis olisi talvi. Tässä saa 12 tuntia olla. Tässä oli ihan ohjeet Suomi-Ruotsi, Englanti-Saksa, Vilhelmiina kommuun. Joo, kun lähdetään Lunan kanssa tohon vielä lenkille. Tullverket. Välkommen till Dorotea Lapsland portti. Joo, me ollaan tuolla alhaalla nyt. Täällä olisi vessatkin ja kato, tosta olisi ihan vettäkin. Onko jäässä? Öppen de dorret. Joo, ei saa talvella vettä. Ei saa talvella vettä, mutta tuolla on ihan onko Kempsan tyhjennys? Ainakin noissa aikaisemmissa ollut. On, täällä olisi ihan 150 kruunua olisi talvella electric pitchi during winter. No ei ole kyllä kallis. Messelfors. Mutta mepäs olemme nyt tässä. Ei se 150 kruunua, on 15 €, ei ole kyllä kallis. Sunnuntai-aamukin lähti käyntiin, kello on 9 ja pakkasta on 6,5 astetta täällä Ruotsin Lapissa. Norjan rajalle on 200 kilometriä ja tää mikäs Marelehoffi, en mä muista mikä toi pitstoppi missä oltiin, Rastplatsi viime yön, mutta laitetaan se tohon noin ja täällä on oikein aurinkoinen keli. Äkkiä se sää muuttuu. Pieni auringonpaiste tuossa vartti sit kun kuvattiin, niin nyt pikkasen pukkaa lunta. Pikkasen kyllä pöllää, niin näkyvyys ei ole paras mahdollinen. Jaha, Tarnebyyssä vähän ennen Norjan rajaa, niin pientä aamupalaa. Tai mikä tää myöhäinen brunssi. Siellä on, en tiedä näkyykö tuosta ikkunasta, saksalaiset on tollasella nelivetomersulla tossa noin. Kävikö kans tossa tankilla ja vielä Ruotsin puolella tankki täyteekö muista, oliko Norjan puolella kalliimpaa, niin joo, hyvin on lumipöllynnyt. Tuossa tuli taakse tollainen tekstikin oikein kirjoitettua. Me syödään aamupalat ja painutaan Norjan puolelle. Näinhän se tullaan Ruotsin puolelta Norjan rajalle tässä E12. Tässä on joku kioskikin. 12 timmaa saisi ruokabussi. Se on auki. Jaa, nyt ollaan Norjan puolella.
Joo, Fauskessa ollaan. Sellainen matka oli tänään, niin kun tuosta koelautakamarasta olette nähnyt, niin kaikkea keli riitti. Mutta nyt on pifatsupäivä, kun sunnuntai-dinneri, niin jotain kuitenkin puuttuu tuosta pöydästä. Pitääpäs käydä tuolla viinikellarilla. Katsotaan, mitä sieltä löytyy. Onpas pimeätä täällä. Mutta mennään tonne. Köyhä on kyllä viinikellari, mutta kyllä täältä jotain löytyy. Hemmetisti pepsiä, vissyä. Olisiko täällä jotain? Näkyykö täällä? On tää yksi olutkin on tuo näköjään. Ja on täällä joku tollanen löytyy. Kelpaako? Katsotaan. Katsotaan, joo. Pannas viinikellari kiinni. No sinä tulit heti katsomaan, että mitä siellä kellarissa aina on, kun siellä on myös sinun herkut. Lunaseessa. Joo, mutta me ruvetaan syömään tässä nyt. Niin eiköhän tää ollut tässä tosiaan vettä sataa nyt. Kiva lähteä Lunan kanssa tuossa lenkille. Fauskessa ollaan. Ja säät on ollut mitä monipuolisimmat. Mutta ehkä Tanja saatun tosta auki, niin me ruvetaan syömään. Huomenta. Näin se uusi viikko alkaa maanantai täällä Norjassa Fausken lähellä. Vapaaparkissa tien varressa tällaisella. Tää on joku sotamuistomerkkialue, mutta päästiin avomereen viereen pysäköintipaikalle ja siinä oli ihan rauhallista viettää yö, vaikka olikin tie vieressä. Jaha, täällä on tuolta tulee vettä, laskuvesi. Tuolla näkyykin Fausken satamaa ja joo, tähän olisi voinut saunankin laittaa. Mut me tehdään tästä, tai Luna tekee siis tänne ulos aamutarpeet, mehän ollaan tehty tuonne sisälle aamutarpeet ja jaha, tyhjennetään tuohon automaattiin. Ne. Ilmanen. Ilmanen, ei voiko ihmetellä kyllä. Bågnäs vai mikä? Bågnäs, joo. Ja tästä mennään tunnin verran lautalla tuohon Lofottien puolelle Loadingeen. Tai ei olla ikinä ennen menty tätä reittiä. Tuossa puolisen tuntia, kun laiva lähtee, tai se lautta, eihän mikään lautta. Joo, siinähän se lautta tulee. Lautta tulee, toi tunnin verran kestää. Katsotaan mitä se maksoi, mun mielestä se oli 170. Tosiaan tunnin verran kestää tää potskimatka. Aika uusi laiva. Lumihuippuja. Täällä ollaan koirahytissä. Petruumi. Tää matka tosiaan sen tunnin kestää. Autossa ei saanut olla, niin
Siellä jo soikin varashälyttimet ja ties mitkä hälyttimet, vaikka ei olisi merenkäyntiä, mutta meneehän tää nyt tässäkin istuskellessa. Tiistai-aamupäivä, täällä ollaan Sortlandissa, Sortland-kaupunki, aika keskellä Lofotteja, mutta nyt ei kyllä säät suosi. Viime yö oltiin tuossa Puskaparkissa pikkasen matkan päässä, tuolla vähän korkeammalla, ja Tanja oli kattonut Park Fortnightista, että ei tuule ja ei sada ja hyvä paikka, niin jumalauta mikä tuuli ja myrsky siellä oli koko yö. En varmaan ikinä ole nukkunut niin huonosti autossa kuin viime yö, vaikka eihän tää nyt mihinkään sieltä lähde, mutta tuuli tujorsi ja kyllä vesi iski, että oli kyllä, ei ollut kiva yö. Ei ollut kiva yö nukkua sellaista koiraunta koko yö. Tultiin sitten heti aamukahvien jälkeen tähän Sortlandin, tää on vähän niin kuin isompi city. Täällä ei nyt tuulekaan, mutta on toi sää kyllä ihan, avataan ovea. On toi sää kyllä ihan perseestä. Hieno silta ja muuta. Tuossa on pari sotalaivaakin on tossa noin. Ja tuolla niin näyttäisi vähän, että olisi, no ei se kyllä selkeä. Ei se kyllä selkeä. Joo, mutta en tiedä mitä tässä nyt sitten tehdään sitten mä menen nyt, tossa on tollanen kaasun tankkauspaikka. Varuiksi otetaan missä se nyt oli? Tuolta propania saa sitten LPG:tä 2 minuuttia kilometrin, niin otetaan varuiksi nyt toi täyttöä, koska se lupas loppuviikoksi niin kylmää säätä, niin sitä kaasua menee sitten varmaan. Mutta ei paljon tarvitse saunatelttaa levitellä, kun on tällaiset säät. Mutta sitten kun vettä sataa tässä nyt näin, niin meinattiin mennä tuossa ostoskeskus niin käymään siellä. Saa nyt nähdä, mitä sitten tässä touhutaan. No, autossa voi aina olla. Mutta mä ajan tuohon nyt tankkaa se pullon, niin katsotaan mitä se maksaa. Joo, nyt tuli toi kaasupullo täyteen tuossa. Tällainen paikka, mikä tää kaupungin nimi oli? Niin, tämähän oli tietenkin Sortland, kaupunki tässä Lofottien keskellä, niin tästä 8-15.30, niin täällä on suomalaisen kaasupullon täyttö. Ja mitä se maksoi sitten? Se oli 359 kruunua, 30 € sitten about maksoi, eli aika lailla Suomen hinnoissa. Suomessakin, Pohjois-Suomessa on paljon kalliimpaa vaihto. Motonetissa taitaa olla 27,90, eli ihan kilpailukykyinen hinta, jos täällä päin liikutte, niin kannattaa käydä täyttää. Joo, ajettiin tähän laivaa tiistai-iltapäivä. Tai eihän tää mikään laiva, vaan lautta. Tää menee tosta Flesnes ja tonne Refnes. Ja katsotaan mennäänkö tuonne yöksi. Siellä ei pitäisi tuulla. Sateenkin pitäisi loppua. Katsotaan nyt. Aamupäivä pyörittiin tuolla kauppakeskuksessa ja
tää kauppakeskuksessa tossa, mikäs tää Sortlandin keskustassa. Vähän oli sielläkin sateesta ilma. Joo, paalupaikalla ollaan tässä näin. Vai mitä Luna? Ollaanko me paalupaikalla? Ei oo tarvinnut ulkona paljon kuvaa, aika paljon koelautakameraa tulee tohon, kun ei puhettakaan, että laitettaisiin mitään kopteria tonne ilmaan tässä säässä ja ei tuo muutenkaan viitti vesisateessa olla, että aina ei voi voittaa, mutta kyllä nämä kotiolot voittaa, kun on reissussa. Ja mikä se on tässä isossa autossa ollessa. Joo, 20 minuuttia niin ollaan tuolla toisella puolella. Jatketaan sitten, kun päästään tonne. Niin, sinä olet omalla paikalla siinä ja on tuolla makoilee perällä. Ja tässä on jouduttu jo vartti odottaa. Ei tarvitse olla kuskin peikä. Päiväkahvit, kun päästään tolle puolelle. Hattupäähänkö vettä sataa. Tultiin tosiaan tosta lautalla toi vartti tähän ja siitä vartti tänne. Mikä paikka tää nyt onkaan? Mä laittaa kartasta täällä. Noussa, pääsitkö nyt juoksemaan? Niin, mennään kattoo tuolta. Niin, siellä on vähän kuraa. Täällä on niin märkää, että vähän on pehmeitä toi, mutta ei se nyt sinne uponnu. Mä kokeilin tosta, kyllä tästä pääsee ihan pois. Tää on ihan vähän on pehmeitä tosta, mutta kyllä se nousee tohon noin. Tää on no niin, ja hakkakattuja mä siivoon. Täällä on tossa jotain ulkoilureittejä. Ai, pissathan sä vaateet. Mennäs kattoo tuolta. Älä mene sinne. Koska nuo tukialatkaan ei uponnut tonne enempää, niin olisiko tässä mitään hyvää saunan paikkaa? Täällä on ainakin jonkun jätöksiä ihan helvetisti. Mihin sä ne kakatteet? Mun pitää siivota ne tohon. Hyvä leiripaikka. Tää olisi mopollakin hyvä. Tää on niin märkää. Tähän ei kyllä saunaa. Tähän tuulee jos sit heti. Se lähtee kyllä. Menee. Äläs mene sinne veteen. Ei sinne. Täällä on jonkun nuotiopaikka ja tossa on kyllä hyvä paikka. Jos olisi ollut se neliveto, mutta on niin perkeleen märkä. Tossa on suimaranta. Täällä on ihan hiekkaranta. Kylmää vettä. Joo, en tuu uimaan.
simpukoita, niin älä mene sinne veteen. Joo. Uiko kylmää vettä, voi persee. Älä mene sinne veteen, se on kylmä. Joo. Että tällainen paikka. Tää vettä ripottelee, ei ole vielä räntää, +6, kohta on rillimakkarat ja pari kylmää olutta. Katsotaan miltä täällä vaikuttaa. Joo, täällähän on. Alkaa olla aika lämmin. Sais kohta sauna valmis sitten, niin ei nyt ihan vielä, mutta suihkuukaan ei tarvi mennä, kun siis otetaan vettä, niin sampoosta päähän ja pihalle vaan. Joo, siinä on makkarat, joo. Huhhuh, ei muuta kuin kohta sauna. Ai että. Jääkylmä Arctic pisse, sauna, kiuas makkarat. Vesisade vähän ropottaa tonne kattoo, lumiset vuoret, avoin merivesi, johon en todellakaan mene uimaan. Niin tämän takia tänne kyllä kannatti ajaa, vaikka meinas usko loppua tuon sään puolesta. Aika paskat säät ollut, mutta mennään sain mukaan. Tämähän on kyllä parhautta. Sauna, jääkylmä olut, grillimakkarat tulossa kohta kiuaspesää. Ja pieni jännitys, että päästäänkö aamulla pois, koska on niin vetistä ja tuohon pehmeeseen hiekkaan kun ajettiin ja tää on hiekkatien päässä, tai ei nyt ihan päässä, mutta hiekkatietä oli muutamia kilometrejä tällainen levennys tästä. No, ihan rakennettu paikka, mutta on niin pehmeä, kun on satanut vettä monta päivää. Mutta meikäläinen jatkaa löylyottoa ja nauttii tästä illasta. Se on huomisen murhe, päästäänkö siitä pois sitten. Oh no. Sinunkin tekee kyllä. No sinä saat pienet palaa.
Harstaatti täällä Lofoteilla. Aika lähellä sitä siltaa, mistä ajetaan Narvikkiin. On tässä tunnin matka tästä Harstadista sinne Narvikkiin ainakin. Täällä on kaikki kadutkin on niin lämmitetty, että tähän voisi vaikka makkarat paistaa. Muualla on lunta, mutta tää on tätä kävelykatua. Joo. Katsotaan, onko täällä nyt mitään ihmeellistä. No eipä täällä nyt mitään ihmeellistä ole. Eipä täällä nyt mitään ihmeellistä, mutta kunhan nyt tultiin ihmisten ilmoille välillä. Käytiin tuossa baarissa kaupassa. Pieniä kauppoja, tori. Ei varmaan, ehkä kesällä on ehkä enemmän elämää kuin näin talvella. Ei tästä tänne enempää. Me jatketaan päivälenkkiä tässä näin. Aha, toiset kakat. Nyt pitää siivota sun kakat. Mulla on tää kamerahomma. Mä en pysty nyt siivoamaan tästä kävelykadulta mitään. Tässä on varmaan ihan kiva, kun on pimeellä. Kirjastokoppi, puhelinkoppi, näitä on joka paikassa näkee näitä. Kopioitu näitä ideoita. Hienon näköinen satama, sieltä tulee joku potski. Joo, tää olisi varmasti kesällä. Harstadhavn. Kesällä kiva kaupunki, mutta ehkä ei näin talvella. Mutta positiivistahan tässä on se, ettei sada. Joo, tuossa on paikallisreitti, Hurtiga-Pootti, Loukarouteri, Senjalle ja Tromsaa. Pääsis tollasella, jos lähtis, mutta ei vitti jättää autoa tohon. Näin se uusi päiväkin valkenee täällä näin Norjassa. Ja vakiokaava. Aamukahvien jälkeen aamulenkki. Mutta missä ollaan? Tää on tällainen matkaparkki tossa. Itse asiassa me ollaan tässä niin jo Norjan mantereen puolella. Kävellään vähän matkaa tonne. Tuolla näkyy autot. Siellä on meidän auto ja sitten oli 2 saksalaista pakuu tossa matkaparkissa. Ei tossa nyt ole muuta palvelua kuin roskis. Mutta ihan virallinen matkaparkki toi on, mutta ja ilmainen tietenkin. Tähän pikkukylä. Eli tuolla puolellahan tossahan näkyy Lofotit. Tässä on tää Lahti välis. Se silta jää just, mikä menee sitten tästä Narvikkihan on tossa ihan, no ei nyt kiveheiton päässä, mutta aika lähellä, niin se silta on tuolla ton niemen takana. Ja toi puoli on tosiaan Lofotteja sitten ja Lofotisaarta. Tuossa menee se, menee tiekin tuolla tosiaan. Ja näin, tää on kyllä hyvä paikka, jos haluaa. On tonne matkalla ja tossa noin, niin voin suositella pysähtyä tohon yöksi, jos ei nyt tarvitse tietenkään mitään palveluja. Niin jos tarvii sähköä ja muuta, niin sitten ehkä tohon kannata pysähtyä. Vaihteeksi ihan hyvä sääkin taas. Vaihteeksi ihan hyvä sääkin taas tohon tultiin. Mä en tiedä eka tonne puolelle yöksi, mutta se tuli taas sellainen lumimyräkkä 1-2, että no sitten ajettiin tohon noin yöksi. Joo. Mutta me jatkellaan tätä aamulenkkiä tässä. Ja katsotaan, lähdetään tosta, ei lähdetä tohon Narvikkiin kohti, vaan lähdetään tosta vielä niinkö
ei Lofoteellekaan, mutta kierretään niin eri pohjoisen kautta tavallaan toi tosta tohon Narviikkiin, rantoja pitkin, tai rantoja pitkin vaan Merenlahteen pitkin. Lähdetään sinne ajelee. Ja kohta Narviikkia ehkä Apiskoon saatetaankin jo mennä ensi yöksi, jos tulisi vaikka revontuli. Ja se on luvannut kirkasta sinne suuntaan. Taas vähän kopterikuvaa tultiin tällaiselle levähdyspaikalle. Tässä on ihan hyvän näköistä merimaisemaa, niin laiskan miehen hommaa, kun mehän me täältä autosta, ambulanssi meni pillit päällä tosta noin. Mehän ei tästä autosta poistuta, niin tämähän on kopterin lähetys sitten vaan ovi auki ja siitä laitetaan se menemään. Take off. Noin. Sinne meni ja sitten vaan lennätystä, kovaa lennätystä. Tuolla on tällaisella maisemalla ollaan. Tässä aamukahvit on vedetty ja hörpitty ja nyt lähdetään tästä Apiskosta. Tai ollaan tässä Apiskossa ja jätään tuohon Huoltskarille vähän käymään.
harmiko tässä ei nyt ole mitään hyviä silleen pysäköintipaikkoja matkailuautoille. No taitaa olla kaikki jotain private caravani-alueita, mitä tässä on. Vaikka eikö se niin kattonut vähän, että ei ole. Tää olisi hieno paikka olla kyllä pidempäänkin, mutta katsotaan tuossa kuvaillaan vähän. Poiketaan tuohon Vuotskarille. Stop-merkki, niin pysäytään. Tuollahan on joku karavanari ollut ton guesthousen pihassa vissiin saa vuokrata paikkaa, että on siinä yötä. En tiedä paljolla sitten vuokraavat. On hyvä, hienon näköinen aamu. Souvenir shop. Joo, mennään tuohon Vuotskarille. Täällä tultiin Kiirunaan. Tää on kyllä aikamoinen rakennustyömaa tää Kiirunan kaupunki. Tässä on ja isot parkkikset. Tää uuden kaupungin osa. 3 tuntia saa pysäköidä. Jätettiin auto tohon ja Lunan kanssa päivälenkille. Siinä oli 2 belgialaista autoa noilla 570 ja 580 Hymerillä. Mennään katsomaan, miten tää keskusta on muuttunut, kun nehän on siirtänyt tän koko keskustan. Nyt sitten on niin paljon uutta rakennusta, että kun ajettiin tuossa vähän ja tässä kävi tankkaamassa. Tässä Kiirunankin keskustassa saa tankattua suomalaisen kaasupullon, niin kruunun kurssi on nyt sen verran edullinen, että kävin tankkaan, mutta itse asiassa kyllä nyt on sama hinta täällä kuin Suomessakin, paitsi tietenkin kyllä se monessa Vuotskarilla taitaa maksaa pohjoisessa paljon enemmän, mutta sama mikä muoto on netissä, niin mennään kattelemaan tosta. Tässäkin on paljon pieniä kivijalkakauppoja. Niitä näkee enää harvoin missään. Isoja kerrosta. Mitä? Pidästettynä. Tanja näki jo heti joku sisustuskauppa ja sitten todella paljon. Ja tässä nyt tälleen kävelee täällä, niin pystykään kaikkea kannatakaan kuvaa, mutta todella paljon uusia kerrostaloja. Mutta nehän onkin siirtänyt koko kaupungin. Näköinen kaivostorni, kellotorni, jääveistos. Alhaalla lasten leikkipaikka on ollut. Torni, nämä on kaikki ihan uusia rakennuksia tässä tuolla. Siinä on aivan uusi kirjasto, on kyllä hienon näköinen. Uusi Scandic hotelli. Täällä on kyllä paljon näkyy porukkaakin turisteja matkalaukkujen kanssa ja jonkinnäköinen tähän rouvakin koiran kanssa täällä menee.
Punaiset posket -8, mutta tuossa on noita 3 näitä taloja, ainakin, no onhan täällä vaikka kuinka paljon, mutta nämä 3 on siirretty sieltä vanhasta Kiirunasta tai tuolta vanhan kaupungin paikalta, mihin se kaivos laajenee, niin nämä on tunkattu tänne näin. Eikö tuoltahan se näyttää? Tuossa mistä auto. Niin ne rekat on tossa. Ja niin toi oli se iso parkkis. Miks tää on ihan luvallinen vai? Koska näkee tuolla toi kyltti. Restaurant. Hotel. Café. Cafe. Nää on nää Svenssonit vittu aivan. Ei nähnyt edes saa. Mitä siellä kun mä käyn lukee? Maksamassa. Sunnuntai, meidän viimeinen lomapäivä. Näin se lähti päivä käyntiin. Tässä on jäänyt, en hirveästi eilenkään, kuvasinko yhtään mitään, koska sehän oli käytännössä siirtymää vaan sieltä Pohjois-Ruotsista Norjan rajalta tänne Suomeen. Tultiin tähän Ouluun, kävin pesemässä tuossa Peskaravanilla auto eilen illalla. Norjan pölyt ja tiesuolat pois, kun on kuiva pakkaskeli. Sitten tultiin tähän APClle, Tupokseen APClle yöksi. Ja tästä mennään sitten, täällä ollaan taas tiukkana, kun laturikin on kadoksissa, niin ollaan vittu niin kireetä siimaa. Niin jahas tonne noin. Niin meillä on tästä parikymmentä minuuttia ja tää tohon Muhokseen suuntaan. Tanja varasi koirametsä, mikä se oli? Koirametsä. Muhoksen koirametsä, niin käpälämetsä, niin Muhoksen käpälämetsä, niin Nuna pääsee vähän sinne irrottelee. Onneksi tuo pakkanenkin on lauhtunut, että se oli 15-14 yöllä, niin nyt on enää 10. 10 sitten. Joo, mutta me ollaan tuohon käpälämetsään, niin voidaan siitä vielä kuvailla jotain sitten, että millainen paikka se on. Joo,
Mennään tänne päin. Luna, tule. Tanja tulee kohta. Tule. Niin täällä saa juosta, niin tuolla on tuollaisia betonihommia kaikki täällä, niin. Messiä tunnelista. Tää. Nyt tuolta. Mitä siellä on? Tuolla. Mene tonne. Tuolla. Ai. Tuletkin tehty tohon ja kohta syödään makkaraa, pitää käydä hakeekin. Makkarat autosta hakee. Tuo Luna pallo tänne, tuo tänne. Ui, ui, ui. Makkarat siinä. Siellä se. Tää on kyllä hieno. Hyvä laavu ja toilettikin ja hiljasta on. Kahvipannut puussa. Niin, täällä on kahvipannut puussa. Olisi voinut keittää nokipannukahvit. Noin, tässä ollaan jo Jyväskylän eteläpuolella matkalla kohti Joutsaa. Ei olisi monta 100 kilometriä enää tätä reissua jäljellä ja Tanja hirnuu tuossa noin. En hirnuisi sinuna mitään, sä oot 2 tuntia tilannut meille pizzoja tonne Joutsa APC:lle ennakkoon. Katsotaan, odottaako meitä pizzat siellä vai ei. Viideksi tilattu pizzat. Ja näin se menee tää sunnuntaipäivä, kun ajelee Oulusta sitten kotio. Eipä tällä reissulla mitään, auto toimi nyt kerrankin todella hyvin, ei ollut yhtään mitään, niin ei tullut sellaista kontenttia nyt sitten, että oltaisiin oltu auton kanssa pulassa. Säät nyt oli vähän mitä oli, ei maailman parhaat, mutta olipahan nyt ainakin reissu. Tällaista videoa pukkas tällä kertaa ja mitäs sitä sanotaan seuraavaan videoon? Terse. Se on terse seuraavaan videoon, mutta katsotaan milloin tulee seuraava. Tää nyt oli tällainen pläjäys, vaikka loppumatkasta ei hirveästi enää jaksanut kuvatakaan, niin se on muuta kuin morjens seuraavaan videoon.